No niin, ollaan nyt tässä Minecraftissa ja heti meinaa Jesperi varastaa shown. Eli ollaan Minecraftissa ja ei anneta noitte renderöinti-ilmoituksien tossa häiritä. Niin tässä on nyt saatu valmiiksi itse asiassa tää Eurotunnel 2 laajennettu osuus, ja jotta vähän niinku ymmärtäis, että mikä on tässä se idea, niin mä sen voisin näyttää oikeastaan välittömästi ilman se suurempia pölötyksiä. Ei aluksi tää jatkuu tämmösenä, oliks tää nyt pohjois-etelä suuntaisena, alkaa ja Allopoliksesta ja sit se tässä nousee tällä hyvin korkealle. No tätä hieman parannellut, samalla sen näkee tosta, kun se ilmoittaa tuo korkeusarvo Y102. Tähän pitäisi oikeastaan vielä laittaa noi sähköraiteet. Mä sitä tossa aiemmin huomannut tehdä kiireessä. Mut joo, jatketaan. Tossa tulee sähköraite kohta, niin pääsee sit jatkaa. Tässä tää niinku tähän päättyy. Nyt ollaan sateessa. Vettä tulee ihan saavista kaataen. Mennään äkkiä tänne tunnelin sateen suojaa. Mitä meinasin sanoa tuoliin? Sanakkaan menee jo vähän sen verran solmuun tässä. Mut tämmöseltä tää niinku näyttää tää laajennettu osuus tästä Eurotunnel 2. Sitten kohta. Tässä tulee sain tietynlainen, mitä minä koitin eilen jo hahmotella, mutta siinä saattaa olla pikkasen paranneltavaa. Ei ehkä välttämättä paljon, mutta kohta sen näkee sit. No niin, tässä se onkin. No niin, eli tässä. Eurotunnel 2. Merellinen liittymä. Eli se tässä, niin tähän on rakennettu tämmöstä uutta juttua ihan täysin. Tässä on vielä pikkasen sosta paranneltavaa ainakin jollain tasolla. Mutta tosiaan tämä merellinen liittymä johtuu tuossa, kun tuolla laitetaan päivä. Timeset. Ei. No niin. Tuossa on tuommoista laajempaa vesialuetta, tai no, riippuu miten laajaa, mutta siitä se nimi niin kuin tulee. Ja tältä se niin kuin näyttää. Ja tästä pidemmälle se ei niin kuin tää Eurotunnel 2 enää jatka oikeastaan. Eli tässä tää Eurotunnel 2, niin kuin huomaatte, niin se risteää tää Eurotunnel 7 kanssa. Ja yksi ongelma, minkä minä tässä noterasin oikeastaan heti, oli siinä, että tänne päin kun lähtee, niin lähtee oikeastaan suoraan ilman, että siinä tulisi semmoista, ei tässä täytyisi sähköraidetta vähentää. Sitä on siinä ehkä liiankin kanssa. Sitten täällä on yksi semmonen juttu.
Ei, tohon minä olen laittanut konsoliblogit, mutta niistä puuttuu ne kaikki jutut. Tuolta puuttuu sitä paitsi täysin se konsoliblokki. Tai komentoblokkihan se nyt oikeastaan on, mutta samapa tuo, miksikä sitä sanoo, kunhan ymmärtää asia. Ja sitten näittenkin alla tässä on konsoliblokki. Niissä on vaan laitettu siihen saan tietty komento, jonka ne sit suorittaa aina, kun toi kärry koskettaa tätä näin tätä aktivointiraiketta. Ja noin tommoset silokivi jutut, niin ne ilmaisee missä kohtaa se kyseinen aktivointi juttu sitten on. Tai missä on se, tai pikemminkin nämä ilmaisee nämä punaiset kivet sitä, että onko nämä graniittia vai mitä, niin no kuitenkin ne ilmaisee sitä, että missä on se tietty se semmonen se komentoblokki, missä kohtaa. Ei sillä mitään muuta merkitystä ole. Ainakin erottuu joukosta tästä näin. Tässä voisi tätä silloinkin muuten. Tuli mieleen vielä yksi semmonen asia, millä tämän saisi ehkä hivenen paremmas, mutta se ei välttämättä ole yhtä toimiva, että jos niinku tonne semmonen komentoblokki tuohon alle ja tähän niinku sitten joku semmonen, jolla erottaa sitten, että mikä siinä on kyseessä, niin ne sitten niinku menis sille kohtaa. Mut minusta siinä on usein sekin sitten vähän, että se ei välttämättä toimi niin kuin pitäisi. Mut tällainen tää nyt toistaiseksi on, että tää niinku tästä kuitenkin, ja tätä minä vaan katon, kun tässä on, ei kun niin joo, tosta on toi. Katotaas. Glowstone. Siinä. Noin, siihen yksi hehkukivi. Antaa valoa pimeyteen sitten, kun tulee semmoista hämärää, niin ei tarvi hämärissä olosuhteissa tehdä töitä tässä. Tässä on kans yksi tämmönen juttu. Tossa on yksi tommonen komentoblokki lisää. En vaan tietää mikä siinä on, että se ei nyt sitten. Tossakin toi tommonen, että tää ainakin toimii tämä. Niin kuin se tekeekin ton noi, että portti luotu. Kyllä se ihan toimii, mutta tää nyt oli tässä. Sanokahan mielipiteenne, ja tosiaan tää video ei mitenkään liity tohon tämän päivässä ja aprillipäivän sitten. Enkä minä itse selityisemmin aprillipäivistä niin piittaa. Mutta joo, näin.